Ah nee, maar dat is maar de Q en nee. Nou weet je. Kijk, we zitten tegen. Als ik laat over nog het, als ik wel wonen zuur papoeien. Papoeja, mitä vittu. Haha, hauska meemi, joo. Mutta ennen kuin mä alan vastaamaan tämän kysymyksiin, mä menen suihkuun. Somebody once told me the world was gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. No niin, nyt mä teen tää Q&A ja nyt mä oon tää kamera eessä, koska en mä tiedä, mä haluaisin vaan vaihtelua siitä, että mä pistän siihen joku video pelin taustalle siihen niin, että nyt mä vastaan teihin kysymyksiin. Toivottavasti pidätte videosta. Kiitos kaikille, jotka pisti kysymyksiä. Nyt mennään ekan kysymyksen pariin. Okei, ekan kysymyksen pistää Hege ja se pistää, että onko musiikin teko edistynyt ja minkä tyyppistä musiikkia haluat tehdä? Ja musiikin teko ei ole edistynyt melkein yhtään, että mä tässä mietin, että pitäisi varmaan niinku jotain niinku opetella jotain äänittämisjuttuja tai jotain tällaista, että silleen kiinnostusta on, mutta ei nyt jaksanut edistyä mitenkään. Ja jotka tietää mut, niin tietää, että mä oon kiinnostunut musiikin teosta aika paljon. Mutta mulla on vaan silleen, että mulla ei mitään, niin mä en saa soittaa mitään soitinta ja mulla ei mitään niin semmoista niin taitoa varsinaisesti, niin mä oon vähän silleen, että mitä mä teen. Mutta ehkä joskus siitä sitten tulisi jotain ja minkälaista musiikkia mä niin haluaisin tehdä, olisi niin semmoista lauluräppiä varmaan vai tai sitten pelkkää laulamista suoraan, niin Ed Sheeran, Shawn Mendes tai sitten niin mun lempariartisti Lil Extra tyylistä, niin kuin, että siinä olisi niin vähän laulamista samalla kuin räppää ja semmoinen niin kiva. Mitä mä niinku enemmän haluaisin. Seuraava kysymyksen pistää Samu Rinne ja se pistää, että mielipide Suomen Euroviisumenestyksestä. Ja jos ette tiedä, niin mä oon ihan saakelin iso Euroviisufani. Ja mä oon todella tyytyväinen, miten Blind Channel pärjäs nytten. Tossa noin ainoastaan ärsyttää vaan, kuinka poliittista ne niinku raatiäänet on. Mutta kuitenkin, että todella hyvin niinku paras sijoitus pitkään aikaa Suomelta. Niinku toiseksi paras koskaan. Niin mä oon tyytyväinen siihen, muutenkin Euroviisut oli nyt aika nais, että mun lemppari tyypit oli varmaan, no Italia oli ihan jees kyllä, kun ne voitti, ja sitten Norja oli tosi hyvä, siitä mä tykkäsin aika paljon. Blind Channel oli ihan jees, paitsi mä tykkään kyllä enemmän niinku niitten muista biisistä vähän enemmän kuin tosta, millä ne meni Euroviisuihin, mutta joo. Seuraava kysymyksen pistää Peetu Karjalainen, ja se pistää, että milloin tutustuitte Emminkaan? Ja me tutustuttiin maaliskuussa, joo mun mielestä toivottavasti mä nyt on oikein, ja oikein Tinderistä, että 6-5, että joo, että siellä tutustuttiin ja me ollaan nytten kohta oltu 2 kuukautta yhdessä, vai me ollaan oltu nyt 2 kuukautta yhdessä, mä oon erittäin hyvä noiden päivien kanssa, mut joo, että siitä on niin kauan, että aika menee aika nopea, mutta ollut niinku, varmaan meillä meni parasta aikaa tällä hetkellä. Seuraava kysymyksen pistää Leo the Gamer ja se pistää, että ootko saanut kuinka monta tyttöystävää ja voisit antaa kaikille vinkkejä, että miten sen saisi helposti. Ja Emmi on mun ensimmäinen tyttöystävä, että 20 vuotta ja yksi tyttöystävä, niin on se ihan ok mulle. Mutta niinku, jos reellisesti puhutaan, niin niinku, ei sillä ole varmaan niinku mitään niinku, formaatio, miten saadaan. Tai no, vähän semmoisen saada, jos sä oot semmonen, aika moni semmonen vitun monen kusipää saa niitä aika paljon. Se niinku vaihtelee niinku sukkia. Mut se ei niinku tärkeintä, että joku, että tavoite ei oo saada niinku mahdollisimman monta tyttöystävää. Tavoite olisi vaan löytää semmonen kiva tyyppi, kenen kanssa olisi kiva olla ja niinku te sovitte hyvin yhteen. Että, ja te, jotka olette nuoria, jotka katsotte, niin seurustelulla ei mitään kiirettä niinku siihen, että se tapahtuu sitten, kun se tapahtuu, semmosia juttuja ei kannata pakottaa. Tärkeintä on niin kuin olla vaan oma itsesi, koska ei kannata muuttaa niin kuin itteensä niin kuin semmoiseksi, mitä te ette ole, vaan sen takia, että joku toinen tykkää teistä, koska kukaan ei hyödy siitä mitään. Mä oon niin kuin huomannut, kuinka onnekas mä oon, koska mä voin olla ihan semmoinen, minkälainen mä oon, ärsyttävä vittumainen itteni. Ja niin kuin Emmi niin kuin kuitenkin on aina silleen, että oi itse, kun sä oot niin ihana. Ja mä oon silleen, niin kuin, että miten helvetissä oot sä nähnyt mut. Mut niin kuin, että olkaa vaan oma itsensä ja kyllä sieltä niin kuin joku löytyy sitten, että ei sitä kannata parottaa. Seuraava kysymyksen pistää Tuomas Koivunen, niin se pistää, että monta kertaa olet laulunut autossa 2.d, koska ne lyhyet videot. Joo, jotkut huomannut, että mä oon pistänyt lauluklippejä tonne, mikä nyt on kautta YouTuben storeihin. Ja mä laulan autossa aina kun mä menen ajamaan, eli mä kuuntelen tämän podcastiin. Ja jos muutenkin elätte mun kanssa, niin mä laulan aika paljon koko ajan.
ja sama missä ollaan. Että aika monella menee hermot siihen, että emme voi varmaan todistaa, että kuinka paljon mä laulan niin kuin, vapaa-ajalla. Että se on vaan semmoinen, että aivot on silleen, että me ei nyt tehdä mitään, me ei mitään tekemistä, niin eiköhän lauleta. Että se on niin kuin, vähän jännä juttu. Seuraava kysymyksen pistää Lari Pekkarinen, niin se pistää, että tuleeko Forttia enää? Ja mä en oo varma, me tossa vähän aikaa sitten kävi silleen, että mä päädyin katsoa mun vanhoja Fortnite-videoita silloin kun Fortnite oli hyvä ja tuli vähän semmoinen hinku, että pitäisi mennä pelaamaan. Mutta mä tiedän, että se peli ei oo samanlainen kuin silloin ja en tiedä, että viimeksi siellä kävi oikeesti silleen, että siellä oli tosi paskoja vastustajia tai sitten tosi niin kuin hyviä, että se tasapaino oli vähän vituillaan siellä. Ja me puhuttiin tuolla noitten, kenen kanssa mä pelaan, niin kuin siitä, että me voitais kyllä mennä joku päivä pelaamaan ehkä. Me katsotaan, niin kuin, että miten niin kuin tekisi se. En lupaa mitään, mutta ehkä saatetaan mennä. Jos me mennään, niin vois ehkä yrittää piilostakin jo, niin kuin pitkästä aikaa, jos saa porukan kanssa, nyt kun on kesä vielä. Niin ehkä, mutta en lupaa mitään, koska se peli ei oo enää niin hyvä. Niin kuin, se oli ihan helvetin hyvä yhdessä vaiheessa, mutta ei se enää oo. Ja mä pelaan niitä pelejä, mitä mua kiinnostaa ja mitä mä ehdin niin kuin pelata nyt, että se on siitä kiinni. Et mä oon tehnyt aika paljon Fortti-videoita, että toivottavasti ne riittää. Niitä on oikeesti varmaan pari sataa. Niin käykää katsoa ne kaikki. Ja ootte kovin äijiä, jos käytte. Seuraava kysymyksen pistää Tomppa 291 ja se pistää, että ootko joutunut poliisien kanssa tekemisissä? Hyvissä tai huonoissa. Okei, mä mietin, että saisi vaan niinku halvauksen, kun mä luin tota. Mut joo, mä en oo ollut hirveemmin tekemisissä poliisin kanssa niinku. Ja jos on ollut, niin on ollut huonoissa. Mut on niinku pari kertaa pysäytetty, koska mun auto näyttää semmoselta huumedealerin autolta, niin se on varmaan yksi syy. Ja sitten yksi kerta, missä mä nyt en hirveästi yksityiskohtia anna, niin tossa vähän aikaa sitten mä jouduin poliisien kyllä sairaalaan, koska oli yksi keissi, että niinku yksi tyyppi soitti poliisit mun perään ja niinku se soitti ne mun perään, koska se oli huolissaan ja niinku sit mä jouduin sinne sairaalaan ja joo, mut nytten kaikki on hyvin, että nyt saatte miettiä, että mitäs vittua, mutta joo, että kaikki on niinku hyvin, että en hirveästi ole poliisien kanssa tekemisissä ja poliisit on ihan kivoja silloin, kun ei ole tehnyt mitään väärin ja joo, ei oo silleen niinku ollut mitään. Seuraava kysymyksen pistää Kiiseli Keisari ja se pistää, että aiotko ottaa koskaan tatuointeja tai lävistyksiä? Ja mä en tiedä näkyykö tässä niinku yhtään, näkyy varmaan toi mun nenässä tommonen kiva kivulias finni ja sit mä oon hankkinut mun korviin nyt lävistykset. Vähän aikaa sitten hankin, että joo, ja en mä tiedä, että mitä mä sitä venytänkö mä niitä ollenkaan. Ehkä saatan venyttää niitä, kattoo miten niinku jaksaa, mut joo, että en mä tiedä, että lävistyksistä en enempää varmaan niinku tarvii mitään. Mut niinku tatuoineista, mulla on kyllä tatuointi-ideoita muutama, mut pitäis niinku jossain vaiheessa sitten ne hankkia. En oo vielä hankkinut, mutta jos mä hankin, niin mä voin tehdä video, jos te haluatte siitä. Mut joo, kyllä mä niinku jossain vaiheessa hankin tatuoinnin, ehkä lävistyksiä lisää, jos keksin jotain, mutta joo, et kyllä mä aika paljon niinku tatuoineista ja lävistyksistä tykkään, et ei siinä mitään, että kyllä mä jossain vaiheessa hankin, että en tiedä vielä milloin. Okei, ja viimeinen kysymys, minkä mä otan tähän on korishai2.dlt, että tykkääkö Emmi omenamehusta? Ja kai se tykkää, ei hyvää heilua, jos se ei tykkää, kyllä se tykkää niin kuin, silleen, ei se sitä niin kuin, juo yhtä paljon kuin minä, mutta kyllä se sitten juo, jos mä tarjoan sitä ja niin kuin, haluan sitä silloin, mutta et, niin kuin, ei ole silleen, niin kuin, että ei juo sitä, että se on niin kuin, aika niin kuin, Tinder-profiilissa olisi pitänyt olla se prioriteetti, että jos ei omenen mehosta niin kuin, tykkää, niin ei hyvää heilu, mutta joo, niin se niin kuin, tykkää siitä, mikä on 6/5, että hyvä Emmi. Mut joo, että nytten mä jätän tän videon tähän näin, että toivottavasti piditte tästä videosta. Jos piditte, niin musta käyttää tykkäys, jos täällä on jotain kysymyksiä, mitä haluatte kysyä, niin kysykää tuolla kommenteissa. Ja ei mulla mitään muuta, että mä oon Kossu 007. Moro! Okei, mä katsoin, että kuinka mä niin kuin mietin, että mitä mä teen tähän loppuun, jos mä jäädyn ja katsotaan kuinka moni niin kuin, kuinka moni mä sain tolle, että got him. Mut joo, että mä menen nyt tänne siivoamaan ja tekemään huumeen käyttörikoksen. Se oli vitsi, se on vaan yhdestä jutusta, jos ette tiedä. Mut joo. Kattokaa reunahana. Kato, aio vittu, sä oot tuolla reunassa. Pitu reunahanaa!